Joo, sehän on niinkun keskiviikko aamupäivä ja eilen tuli tuossa oltua iltakalassa tämän ja pätkän jälkeen tullut on niitä pätkiä ja eilen opettelin nyt ensimmäistä kertaa sillä popperilla kalastamaan. Eli se on se yksi viehe, mitä minä näytin eilen, minkä minä ostin. Ja se on niinku, sitä on tarkoitus niinku veenpintoon pitkin tuua. Uitto. Ja tuota, siinä pitää semmosia nykyjä tehdä, että se tekee niinku semmosen iänen sitten, kun se, sitä veenpintoa tulee semmonen plop, plop, plop. Semmonen iän on tarkoitus siinä sitten vähän aikaa. Ja se kala kuuluu sen sinne veen alle, ja se on helvetin tehokas viehe. Niin kun nyt sitten seuraavalla videolla niin, että mitenkä se haaki siihen iskö ja osaa iski ja osaa ei, mutta näkö niin, että mitenkä se on kalaa kiinnostunut siitä. Lähettäpäs katselemaan eilisiä pätkiä. Nyt on kiinni, en tiedä mikä. Hauki. Hauen pörkön. Lirppu. Lirppuhan se oli. Tosiaan tulin tähän niin ekaa heitto tästä sillan alta. Minä tästä oli ohi niinku sootamassa tuonne päin. Niin hyppäs se haaki. Ja minä luulin, että se oli kuhaa, kun se hyppäsi tuossa. En kerennyt nähdä kunnolla, niin tuota, jää, laitan venneen tuohon, vedin vähän tuohon maalle ja pääsin heittelemään tuohon sillä alla, niin ensimmäisellä nappas tuo haaki. Nyt minä lähden sen kalakaverin hakemaan, sitten lähettää järvelle. Pi, tärppi, tärppi. On, kyllä pomppi, kyllä pomppi. On, iso. Mitä ei? Karkasko se? Jes, se olis! Vittu, tää oli iso! Voi vittu! Nyt tuli popperi. Ei karkka. Ei karkka. Kato siivostakin potkassa. Suvattihän me popperilla se. Ensimmäinen. Tuonne päin. Ei näkyy. No niin. Vittu oli vetämässä pois, otti. Pikkulirppu. Se on siinä, hyvä. Ei. Se oli lähellä, se oli iso. Se oli vähän iso. Kyllä, sama siin. Näettekö ihmiset, miten Popper hoiti homman? Popper, Popper, Popper. 5/5 se on Popper. Siinä on rohkeus.